Foreign Service Institute, Conversational Finnish, Workbook Unit 10. Exercises 1 and 2 are not recorded. Exercise 3. Example. Haluaisin pelata tennistä. Pidän tenniksen pelaamisesta. Haluaisin katsella vanhoja filmejä. Pidän vanhojen filmien katselemisesta. Haluaisin opiskella kieliä. Pidän kielten opiskelemisesta. Liisa haluaisi hölkätä. Liisa pitää hölkkäämisestä. Rouva haluaisi harrastaa jytäjumppaa. Rouva pitää jytäjumpan harrastamisesta. En haluaisi siivota taloa. En pidä talon siivoamisesta. Tytöt eivät haluaisi laulaa. Tytöt eivät pidä laulamisesta. Exercise 4. Example. Hiihdän mielelläni. Pidän hiihtämisestä. Käyn mielelläni elokuvissa. Pidän elokuvissa käymisestä. Syön mielelläni ulkona. Pidän ulkona syömisestä. Tanssitko mielelläsi? Pidätkö tanssimisesta? En ui mielelläni. En pidä uimisesta. Pekka ei aja mielellään. Pekka ei pidä ajamisesta. Emme puhu ruotsia mielellämme. Emme pidä ruotsin puhumisesta. Exercise 5 is not recorded. Exercise 6. Example. Pannaan yksi hapanlimppu. Pantaisiin yksi hapanlimppu. Lähdetään kaupungille. Lähdettäisiin kaupungille. Mennään elokuviin. Mentäisiin elokuviin. Käydään ravintolassa syömässä. Käytäisiin ravintolassa syömässä. Ostetaan uusia vaatteita. Ostettaisiin uusia vaatteita. Ajetaan bussilla eläintarhaan. Ajettaisiin bussilla eläintarhaan. Tullaan takaisin illalla. Tultaisiin takaisin illalla. Pyydetään ystäväämme mukaan. Pyydettäisiin ystäväämme mukaan. Soitetaan myös sinun sisarelle. Soitettaisiin myös sinun sisarelle. Otetaan lounas mukaan. Otettaisiin lounas mukaan. Tavataan taas huomenna. Tavattaisiin taas huomenna. Exercise 7. Example.
Kirkossa käytäisiin useammin, jos haluttaisiin. Kirkossa olisi käyty useammin, jos olisi haluttu. Täälläkin hiihdettäisiin, jos osattaisiin. Täälläkin olisi hiihdetty, jos olisi osattu. Talo korjattaisiin, jos se vuokrattaisiin. Talo olisi korjattu, jos se olisi vuokrattu. Laina saataisiin, jos sitä pyydettäisiin. Laina olisi saatu, jos sitä olisi pyydetty. Näytelmä nähtäisiin, jos haluttaisiin. Näytelmä olisi nähty, jos olisi haluttu. Lehti luettaisiin, jos se saataisiin ajoissa. Lehti olisi luettu, jos se olisi saatu ajoissa. Paikkaliput saataisiin, jos ne tilattaisiin. Paikkaliput olisi saatu, jos ne olisi tilattu. Juhlista nautittaisiin enemmän, jos juotaisiin vähemmän. Juhlista olisi nautittu enemmän, jos olisi juotu vähemmän. Kutsuille ei mentäisi, jos ei pyydettäisi. Kutsuille ei olisi menty, jos ei olisi pyydetty. Lapissa ei käytäisi, jos ei saataisi lomaa. Lapissa ei olisi käyty, jos ei olisi saatu lomaa. TV:tä katsottaisiin, jos istuttaisiin yksin kotona. TV:tä olisi katsottu, jos olisi istuttu yksin kotona. Exercise 8. Example. Puhun tuosta pojasta. Sain häneltä kirjoja. Puhun tuosta pojasta, jolta sain kirjoja. Pidittekö kahvista? Keitin sen. Pidittekö kahvista, jonka keitin? Tuolla ovat ihmiset. Saimme heiltä apua. Tuolla ovat ihmiset, joilta saimme apua. En nähnyt varkaita. Heistä kerrottiin radiossa. En nähnyt varkaita, joista kerrottiin radiossa. Palaan Suomeen. Lähdin sieltä 3 vuotta sitten. Palaan Suomeen, josta lähdin 3 vuotta sitten. Tämä on maa. Viihdyn siellä. Tämä on maa, jossa viihdyn. Tuolla on poika. Annoin rahat hänelle. Tuolla on poika, jolle annoin rahat. Sain tšekin tytöltä. Luotin häneen. Sain tšekin tytöltä, johon luotin. Nuo ovat ne pöydät. Panin niille puhtaat liinat. Nuo
Nuo ovat ne pöydät, joille panin puhtaat liinat. Tunnetko nuo kauppiaat? Ostin niiltä hedelmiä. Tunnetko nuo kauppiaat, joilta ostin hedelmiä? Nämä ovat ne tehtävät. Tarvitsen niissä apuasi. Nämä ovat ne tehtävät, joissa tarvitsen apuasi. Luen kirjoja. Kirjat ovat mielenkiintoisia. Luen kirjoja, jotka ovat mielenkiintoisia. En mene vaunuun. Siellä saa polttaa. En mene vaunuun, jossa saa polttaa. Tuossa juoksee koira. Pelkäämme sitä. Tuossa juoksee koira, jota pelkäämme. Sain kirjeen pojilta. Heidän isänsä on suurlähettiläs. Sain kirjeen pojilta, joiden isä on suurlähettiläs. Tapasin tytön. Hänellä oli kauniit silmät. Tapasin tytön, jolla oli kauniit silmät. Puhuimme taloista. Niiden hinta nousee koko ajan. Puhuimme taloista, joiden hinta nousee koko ajan. Nuo ovat ne amerikkalaiset. Luulin teitä heiksi. Nuo ovat ne amerikkalaiset, joiksi luulin teitä. Exercise 9 is not recorded. Exercise 10. Urheiluharrastuksista. Melkein kaikki ihmiset nykyisin harrastavat jotain liikuntaa. Kuntourheilu on suorastaan muotiasia. Suomessa siihen on monenlaisia mahdollisuuksia vuoden aikojen vaihtelun mukaan. Syksyisin pyöräileminen, juokseminen ja retkeileminen ovat ehkä yleisimpiä liikunnan muotoja. Talvella tietysti jokainen suomalainen harrastaa hiihtämistä ja nuoremmat myös luistelemista. Kovalla pakkasella on mukavampi harrastaa liikuntaa sisällä. Koripallon, lentopallon ja pöytätenniksen pelaaminen on hauskaa ja rentouttavaa. Keväällä, kun lumet sulavat eikä hiihtämiseen enää ole mahdollisuuksia, hölkkääminen ja käveleminen korvaavat suomalaiselle hiihtämisen. Kesäisin uiminen on tietysti kaikkein suosituin liikunnan muoto. Monet nauttivat myös purjehtimisesta Suomen lukemattomilla järvillä ja kauniilla rannikkovesillä. This is the end of recorded exercises, Unit 10, Workbook, Conversational Finish. Conversational Finish. Conversational Finish.